Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 7. The Legend of Zelda The Wind Waker HD läpipelujaksoa. Viime kerralla meidän piti, tai me lopeteltiin tämä jakso viime kerralla tänne, ja mun piti sitten mennä sinne teleporttipaikkaan, jossa me oltiin viimeksi, josta pääsis bossin luokse. No, mä sitten siinä jakson kuvauksen loput vielä tutkin tätä paikkaa ympäriin ja hoksin, että hei, tuossahan on tommonen. Ja tässä on käynyt valitettavasti pieniä teknisiä ongelmia taustalla, eli mä oon tätä 7-jaksoa yrittänyt jo kertaalleen nauhoittaa. Mä kerkisin melkein saada nauhoitettua tämän loppuun asti, kunnes mä hoksin, että ei saakeli, mä oon unohtanut vaan mulla on ääniraidan niin kuin nauhoittaminen kummassakin sovelluksessa epäonnistunut. Eli mulla oli 2 korruptoitunutta ääniraitaa. Mä sitten laitoin Wii Uun kiinni ja toivoin, että se ei olisi tallentanut mitään muutoksia, mutta tää konsoli on valitettavasti kerännyt jonkun verran tätä mun edistymistä tallentaa, mutta no, käydään tää sama reitti vielä lävitse uudelleen, ei se nyt niin haittaa. Pahoittelut tästä ongelmasta, toivottavasti tää ei toistu. Mutta tosiaan, kun me saatiin viimeksi grappling hookki, niin kun me keinutaan tässä lohikäärmeen hännän näköisessä jutussa, ja aletaan keinoa tässä, niin silloin jos tää nyt siis vedettäis ekaa kertaa, niin tulee semmonen katsiin, jossa tää ovi aukeaa, tai tässä olevat portit aukeaa, tässä oven edessä olevat, niin me päästään tänne. Lähdetäänpä sitten tätä tutkimaan, ja mä nyt en tätä reittiä tuu kokonaan selostamaan, koska mä tosiaan kerkesin jo kertaalleen tehdä. Siis mua niinku ärsyttää, mulla on niin hyvin mennyt tää läpipelu ilman teknisiä ongelmia, mutta sitten totta kai viime jaksossa pitää käydä semmonen, että niinku ääniraita menee korruptoitumaan. Tuo on tosi ikävä, ja tuo on just niinku semmonen, jolle mä en oikein ite voi mitään, että mulla oli kaikki äänityssoftat ihan oikein päällä, mutta eikö mulla sitä tyyli ollut mikijohto kunnolla kiinni tai jotain, en tiedä. Mutta tosiaan, joo, nyt on sitten vuosi 2021, kun mä nauhoittelen tätä videota. Eli jos ette olleet siinä meikäläisen Super Smash Bros. Streamissä, joka nyt sitten on loppujen lopuksi julkisena. Jos olitte siinä, niin mä vitsailin, että se ei kyllä jää julkiseksi, mutta no mä nyt sitten sen sinne kumminkin jätin. Niin jos nyt tää on eka kerta, kun katselette meikän kanavaa tänä vuonna, niin hyvää uutta vuotta vielä kertaalleen. Toivottavasti tää vuosi on kaikille vähän se ensi vuotta parempi. Ja täällä huoneessa oli tosiaan Boski, ja täällä on semmonen puzzle, että meidän pitää pikkusen aikaa lyödä silmään mikäli en magma örkki onkaan. Mä en tiedä tule mitään järkevää nimeä. Sitten että se menee semmoselle kerälle, just niin kuin näin. Sitten se pitää ottaa kiinni tää magma örkki, juosta tän napin päälle ja B-llä otetaan se kiinni ja B-llä pudotetaan se tähän. Ja sitten tää sesti aukenee meille ja me saadaan täältä bosskiin, jota me voidaan nyt sitten lähteä käyttämään siellä minne meidän pitää mennä, eli sinne boss-paikkaan. Tän verran mä tosiaan, niin sitten mä kyllä valitettavasti kerkisin sinne sen bossihuoneen avatakin, mutta no, juostaanpa sinne takaisin, eli sinne alkuperäiseen paikkaan, jossa meidän piti viime kerralla lopetella. Mä nyt en jaksaisi valittaa turhaan siitä, että tekniset ongelmat on perseestä, sori kielenkäyttö, mutta ne oikeasti on, ne on syvältä. Kun siis niinku tämmönen ihan niinku tosi tämmönen harmittava, jolle kun ei niinku itse oikein voi mitään. Toki aina olisi voinut varmistaa, että se mikin johto on kunnolla kiinni ja plää plää plää, mutta kun se on aina ennen toiminut miten pitää. Eikä mulla niinku tää mun Blue Snowball-mikrofonin kanssa, joka mulla on jo ennen ollut mitään suurempia ongelmia. Että en tiedä. Se voi johtua myös siitä, että mä käytän tosiaan RTX Voice-nimistä ohjelmaa tämän mun niinku äänen nauhoittamisessa. Se on siis mulla on siis Nvidian RTX 2070 näytön ohjain. Ja RTX on tosiaan siis teknologia, tai siis se on erityyppinen näytön ohjain, sanotaan nyt näin. En rupea selostamaan täällä tarkemmin, mikä on Ray Tracing, koska todennäköisesti se ei ketään kiinnosta, ja kaikkia, joita kiinnostaa, niin tiedätte sen jo. Mutta tosiaan RTX Voice on tämmönen RTX-näytön ohjaimilla mahdollinen sovellus, joka siis käytännössä niinku käsittelee livenä mun äänen valmiiksi paremman kuuloseksi. Elikkä meinaten siis sitä, että tästä häviää kaikki turha kohina, kaikki turha taustameteli, sun muu vastaava. Niin ei sitten tarvitse videon aikana kuunnella semmosia. Ja viskataanpa tuonne nyt tää meidän vesipullo ja lähdetään sitten eteenpäin, niin päästään takaisin ylös. Koska nyt kun meillä on se boski, niin me päästään etenemään. Ja tuonne meidän ei enää tarvi mennä, vaan lähdetään takaisinpäin. Mutta joo, tosiaan voisin puhua tässä vähän vuodesta 2021, koska se varmaan kiinnostaa teitä. Mitä meidän kanavalta tulette löytämään tänä vuonna? Jos täällä on uusia katsoja, niin tervetuloa. Jos olette vanhoja, niin tervetuloa taas takaisin. Tämä nyt alkaa kuulostaa hämmentämään paljon esittelyvideolta. Mä oon toisaalta miettinyt, että mä voisin semmoisen esittelyvideonkin tehdä itselleni, mutta enpä ole vielä sitten koskaan sellaista kerännyt tekemään. Mutta niin, tää vuosi tulee menemään oikeastaan täysin samalla kaavalla kuin viime vuosikin, että tullaan pelailemaan pelejä läpipeluun muodossa. Nyt saman tien mä haluan sanoa, että jos teillä on mitään ehdotuksia liittyen siihen, miten mä voisin uudistaa, parantaa, muokata mun kanavaa, esimerkiksi jos te tahotte pelejä tai läpipeluita tai pelivideoita jostain eri peleistä, niin kommentoikaa niitä tuonne videon kommenttikenttään. Otan kaikki ehdotukset aina mielelläni vastaan ja jokaisen kommentin luen ja niihin myös vastaan.
että ei kai tässä niinku mitään sen suurempaa. Ehkä nyt niinku semmonen NS näkyvin uudistus, että varmaan tuu banneria ja profiilikuvaa uudistamaan vähäsen. Ja näitä testejä tää ei nyt sitten peli kummiskaan koskaan tallentanut, koska nämä mä oon kerännyt kyllä mielestäni kertaalleen avata. En kyllä vaan muista mitä näistä sai, joten ihan hyvä. Me saatiin Knight's Cresti. Mä oon varmaan kolmesti nyt jo, en kolmesti vaan kahdesti lukenut mitä tuo tekee, mutta mä en siltikään tiedä mitä tuo tekee, joten ei hyödytä siitä nyt sen enempää. Ja Yellow Rupi, me saatiin paljon rahaa. Meillä on nyt 275 rupia, ja nyt jos se meidän bosski on tallentunut, niin meidän pitäisi kyllä pääsemme tänne bossihuoneeseen. Lähdetään katsomaan millainen on Dragon Roost Cavernin bossi. Siellä ainakin näkyy heti ensimmäisenä Valuun häntä, ja siis tää on niinku tulivuoressa. En tavallaan ihmettele, jos ukkeli on vähän ärtynyt, kun täällä on tulivuoressa häntä. Vai onko se se syy? En tiedä. Tai okei, tiedä. Mä en halua kuulostaa siltä, mutta joo. Täällä on tuota... Nyt mä tavallaan ymmärrän, miten tätä, miksi tätä Valuuta ärsyttää, koska niinku täällä on tämmönen, mikä hiivatti onkaan, magma-yrkki. Tää ei oo kyllä magma-yrkki, mutta siis... Tää bossfight on tosi yksinkertainen. Meidän pitää tarrata tuohon Valuun häntään tällä meidän heittokoukulla. Ja sen jälkeen heilahtaa toiselle puolelle. Ja tuota, oi ei, Valuuparka. Mä uskon, että tuo saattaa vähän turhauttaa, kun tämmönen Link vaan... Voi saakeli, sori. Nyt mä kyllä menin... Ai mäkö en kuullut tähän kummiskaan, hyvä. Ja tosiaan, tää pitää pudottaa 3 kertaa tää kivi tän päälle. Mä sen verran kerkesin oppia viime kerralla. Mulla tosiaan kesti hetki hoksata, miten tää bossi toimii, koska tää näyttää pelottavalta, mutta sitten tää ei kummiskaan oo niin vaikea tää bossi kuin mitä saattais luulla. Tässä pitää tosiaan vaan älytä, miten pääsee ikään kuin sen toiselle puolelle, se on tän Valuun hännän avulla. Ja tosiaan aina kun tää tekee tän niinku lyönnin, tai antaa vaan mahdollisuuden pompata, niin kannattaa pompata saman tien, koska muuten tuo bossi kerkeää iskee ja se ei oo kovin kivaa. Mutta joo tosiaan, en sinänsä niinku ihmetteli, jos tuota Valuuta ärsyttää, koska siis tässä Dragon Roost Islandilla on ollut tavallaan se tarina, että tuo Valu on vihana eikä kukaan pysty sen takia tekemään täällä mitään. Niin siis mä ymmärrän, että tuota ärsyttää, mutta miten kukaan ei oo hoksannut, että tänne sen alla olevaan tulivuoreen on vaan ilmestynyt tämmönen niinku joku öttimöttiäinen. Mä en tiedä mikä tuon nimi on, sillä on varmaan joku hienompikin nimi ja se jostain Zelda-wikistä varmasti löytyy, mutta mä en jaksa katsoa sitä tätä videota varten. Joten, tai ehkä mä laitan sen tuohon edittiin, en tiedä. Ja se muuten ehkä vielä niinku yksi tämän vuoden uudistuksista, mitä mä tahtoisin mun kanavalle, että näitä videoita voisi alkaa yrittämään editoida, tai voisin alkaa yrittää pikkasen enemmän editoida mun videoita, koska mä oon tunnetusti ollut semmonen, joka ei tähänkään mennessä ole juuri ollenkaan videoitansa editoinut. Ja hei, me saatiin tuosta puuttuva sydän. Nyt kun tuolta on tuo kruunu tai päähine tai mikäli onkaan niin tuhottu, niin me voidaan antaa se hyökätä kertaalleen. Ja nyt sitten vaan tehdään damakea tuohon sen silmään vähän se aikaa, niin se kuolee. Ainakin ymmärtääkseni, koska mikä yllätys Zelda-peli, jossa bossi, tai Nintendo-peli, jossa bossi kestää 3 lyöntiä, sitä lyödään silmään. Kauheasti uutta. Ei mitään uutta siis oikeasti, jos ette Nintendo-pelejä ole ennen pelanneet. Kaikkien pelien bossit on, tai kaikki Nintendo-pelien bossit on enemmän tai vähemmän tämmöiset 3 iskua ja kuolee. Mutta sinänsä tää on peli ensimmäinen varsinainen bossi, niin sen ymmärtää, että tää ei voikaan olla vielä niin vaikea, eikä se todellakaan haittaa, koska mä oon niin loistava tässä pelissä, että ei tosiaan niinku ei yhtään haittaa. Ei yhtään haittaa, että on helpohko bossi. Ja hei, me saatiin, onko tää nyt Heart Containeri vai mikä tää on? Katsotaan se kohta. Link pomppii täällä ja samaan aikaan Valuun alla oleva tulivuori tai laavaplantti tai mikä onkaan, niin rauhoittuu selvästi. Ja ottakaapa, mä laitan iteltäni peliääni ja aavistuksen hiljemmalle, tuon ei teidän elämään pitäisi vaikuttaa mitenkään, mä laitoin niitä vaan itselleni hiljaisemmalle. Ja mikä tää nyt siis on, jos tää on Heart Containeri, niin se on hyvä, joo. Joo, me saatiin nyt siis 1 lisäsydän. Loistavaa. Ja hei, täällä on rupiita. Käydään ottamassa kaikki rupiit talteen ennen kuin ne kerkeää hävitä. Ja sen jälkeen voidaan lähteä eteenpäin kattelemaan. No, ne kerkes. Apua. Kerkesivät valitettavasti hävitä. Tää on hankalaa, kun meikäläinen kerkes tosiaan juoda kahvia tuossa. Eli nyt mulla on hirveän semmonen pakko vähän sitä fessaan fiilis. Okei, ei niin paha ole, mutta kummiskin. Lähdetään mä sitten katsomaan, että mitä seuraavaksi. Onko Valuu kenties rauhoittunut, kun alla oleva yttimöttiäinen on hävinnyt? Vihaselta se näyttää kyllä vieläkin, jos ei muuta. No ei, kyllä vain huomattavasti helpottui. Ja siis on tässäkin niinku jännä reaktio. Heti kun tää lopettaa niinku örvimästä tai örvii eri tavalla, en mä tiedä, niin kaikki laava vaan häviää, tuleeko vesi vieläkin vasta takaisin. No on hyvä, jos tulee. Ainakin, oo kyllä. Ainakin täällä on tää ihana musiikki saman tien. Lore.
No hei, onko tämä se, just tämä kaveri? Mä en muista sen nimeä vieläkään, lol. Well, Prince Komali, don't you have something you want to say? No mitäs hän haluaa sanoa minulle? I heard everything from Medley. Lore. Thank you so much. I'm sorry I mistrusted you. Oh, eipä haittaa, minä en ole mikään luotetuin ihminen täällä päin selvästi. I hope I can be like you someday, Lore. Oh, onpa ihana, että voin olla tämmönen roolimalli jollekin. You will, Komali. I just know it, right, Lore? Joo, kyllä. Nyt muistan nyökytellä tosi vakuuttavasti. So, Lore, here. Me saatiin jotain. I want you to take this, Lore. Giving you the thing I value most will give me the courage I need to stand up to bad things, okay? Ja me saatiin Dean's Pearl. This is the gem Doritos claim was passed down from great mothers. Oh, me saatiin joku jumalten helmi. Aina mukava. Ja valuu näyttää mukavan rauhalliselta. The great value is grateful to you, Lore. Kyllä kaikki on mulle ilosia. Tätä lohikäärmetekstitystä mä en osaa lukka. Vois varmaan suomentaa. Use the wind's card. Wind? That's what he said, but I don't understand. I wonder what it means. Mehän kerättiin käydä jo hakemassa tuonne, eipä sinänsä haittaa mitään. Mä en tiennyt, että tuonne olisi, en siis tiennyt, että olisi pitänyt tulla hakemaan vasta myöhemmin, mutta nyt nää selittää, että minä olen sankari ja voit tulla koska tahansa uudestaan tänne ja näin päin pois. Mutta joo, thanks so much, Lore. See you again someday. No voi että, tämä oli, The Dragonroost Island on kyllä ihana paikka tässä pelissä. Koska tää on vaan kauniin kuulunen musiikki ja kaikkea, mutta hei, nyt käydään siellä kaupassa, josta mä oon puhunut niinku jonkun 100 000 000 000 kertaa. Mennään katsomaan, mitä mä voin ostaa täältä kaupasta. Täällä on ainakin tää tosi kivan näköinen ukkeli, joka myy meille paljon tavaraa. Katsotaan, mitä me pystytään. Bait pack. Ostetaanko hojoimarja? Ostetaan hojoimarja. Mä edes tiedä mikä se on, mutta ostetaan se. Eiku, no mun piti ostaa se. Apua, mä painan vahingossa B-tä. Eiku A-ta, kyllä, osta se. Mä tarvin tuon laukun siihen vissiin ekaksi. No ostetaanpa laukku meille. Mä en oikeastaan tiedä edelleenkään mitä mä teen tällä, mutta ok, ostetaan. Me saadaan jotain pisteitäkin, lol. Ja jos me ostetaan 30 asiaa, niin jos me saadaan 30 pistettä, niin me saadaan jotain hienoa. This special bait allows you to take control of... me saadaan hallittua lokkeja tällä. Jes, tosi hyvä asia. Ehkä tuosta on hyötyä joskus muussa tilanteessa, mutta eiköhän me lähetä täältä kaupasta. Ei ollut niin kiinnostava paikka. Mutta joo, me päästiin tässä välissä tää Dragonroost Islandin tarina tästä kohin läpi. Joten mä voisin sanoa, että lopetellaan tää jakso tähän. Tästä tuli ehkä vähän normaalia lyhyempi, mutta ei vaan tässä sen häiritä. Kiitti kaikille katselijoille, että olitte tänään mun seurana täällä The Legend of Zelda The Wind Waker HD-läpipeluun parissa. Jos piditte, niin muistakaa laittaa videolle tykkäys. Jos teillä on kommentoitavaa, niin kommentoikaa se tuonne videon kommenttikenttään. Lukekaa descriptioni, jakakaa kanava kavereille, jos luulette, että hekin voisi olla kiinnostuneita tästä ja näin päin pois. Tulevaisuuteen saakka, minä olin Lore, me nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!